Tämä on Kehon voima, podcast sinulle, miehelle, joka haluat syvemmän yhteyden itseesi, rohkeutta olla oma itsesi ja voimaa kehoosi. Minä olen Lenni Tiikeri ja tässä jaksossa puhutaan jostain, mistä harva uskaltaa, mutta monella on tarve. Peniksen kuntoutuksesta ja miehisestä hyvinvoinnista. Liian moni mies kokee epävarmuutta kehostaan, erityisesti intiimeistä osistaan. Osa miettii kokoa, osa jaksamista, toiset taas haluavat vain tuntea enemmän yhteyttä ja hallintaa oman kehon nautintonsa. Ja silti näistä asioista vaietaan. Mutta nyt vihdoin on aika puhua. Rohkeasti, rehellisesti, kunnioittaen. Mitä tämä valmennus oikeasti on? Kyse ei ole vain venyttelystä ja tempuista. Kyse on kokonaisvaltaisesta valmennuksesta. Valmennus perustuu kehotietoisuuteen, verenkierron vahvistamiseen ja asteittaiseen harjoitteluun. Mukaan kuuluu videot, joissa opastan tekniikat vaihe vaiheelta, äänitteet ja tekstit syventämään ymmärrystä. Yksi henkilökohtainen live-osuus, jossa päästään yhdessä eteenpäin. Ja ehkä tärkeimpänä Edding-menetelmä, joka auttaa hallitsemaan kiihottumista ja syventämään nautintoa. Kenelle tämä on? Tämä valmennus on sinulle, jos haluat oppia lisää hallintaa kehoosi, enemmän rohkeutta intiimeihin tilanteisiin, voimaa, jonka tunnet ja joka näkyy ulospäin. Kokosi ei määrittele sinua, vaan se, kuinka suhtaudut itseesi. Tämä matka ei ole kilpailu, vaan kasvua, jossa sinä olet keskiössä. Muutamia osallistujien kokemuksia. Minulla oli aina tunne, etten ollut tarpeeksi. Nyt olen itse varmempi kuin koskaan. En vain makuuhuoneessa, vaan muutenkin. Tällaisia viestejä saan viikoittain ja juuri siksi teen tätä. Tämä toimii, tämä auttaa. Jos olet vielä epävarma, se on ihan okei. Mutta jos sisälläsi tuntuu kipinä, pienikin, seuraa sitä. Tämä valmennus voi muuttaa tapasi nähdä itsesi. Liity mukaan, ole osa yhteisöä, ota kehosi takaisin haltuun voimalla, hyväksymällä ja rohkeudella. Minä olen Lenni Tiikeri, tämä oli Kehon voima. Kuullaan taas pian.